Terve, se on Niina-Kristi Keijokammarin kanava. Tänään puhutaan pakkasesta ja aion lukea teille suomalaisen pakkasen vastaloitsun. Eli tätä loitsua on käytetty, kun on haluttu suojautua pakkasen puremilta. Ja kuten ylipäänsä kaikissa suomalaisessa mytologiassa, luonto on hyvin personifikoitu. Tässä tapauksessa pakkanen on itse Pohjan Akan eli Louhin poika. Ja pakkasta vastaan on uhiteltu ja sitä vastaan on sanottu suojaussanoja. Ja tavallaan pakkanen sitä on puhuteltu kuin elävää olentoa. Pakkanen puhurin poika, talvipoika hyyhetyinen, jo rikoit ihon immeisen, turmelit emosen tuoman, vaimon kantaman kadotit, meni mies miehettömäksi, uros uimettomaksi, pakkanen puhurin poika, tule nyt työsi tuntemahan, pahusi parantamahan, jos pallit niin paranna, jos sä koskit niin kohenna, taikka sanon emolle. Tule työsi tuntemahan, pahasi parantamahan, kipeän voitamahan, vaivasi vailpe aivelemahan, ennen kuin sanon emolle. Virkan vierin vanhemmalle, poika se teki pahoa, lapsesi tihua työtä, enep on emolla huolta, vaiva suuri vanhemmalla, pahoja parantaessa, tammuttaessa taikioita, kun poika pahoin tekevi, lapsi turmin turmelevi. Suurin pakkanen, jonka on kokenut, oli varmaan -35 astetta. Se oli pirun kylmä. Suomalaisessa mytologiassa ja loitsuissa, aina kun ihminen tiesi jonkin asian synnyn, hän pystyi silloin kontrolloimaan sitä. Eli tässä tapauksessa pakkanen oli Louhen poika ja Pohjolasta lähtöisin. Varmaan arvata saattaa. Näin ollen tämä loitsu on lausuttu, kun on haluttu suojautua pakkaselta. Ja myös silloin, kun on yritetty parantaa pakkasen puremia. Ja ennen vanhaa Suomessa pakkasen puremia hoidettiin hieromalla, mutta nykyään tämä ei kuulemma suositella. Tai varmaan saunomalla myös. Tällainen oli tarina pakkasesta. Hei!